Shalom uvracha, hyvät kuulijat. Tänään jatkamme aiheesta roomalaiskirje ja roomalaiskirjeen 5. luvusta. Roomalaiskirjettähän olemme jo käsitelleet luvut 1, 3 ja 4 ja todenneet, että roomalaiskirje on hyvin poikkeuksellinen kirje Paavalin tuotannossa. Ensinnäkin Paavali ei ole käynyt itse tuossa vaiheessa Roomassa. Tuo kirja on kirjoitettu ennen kuin Paavali tekee matkan Jerusalemiin, ja tuo matka on arvioitu tapahtuneen 55-58, joten roomalaiskirja on aikaisintaan kirjoitettu vuonna 54. Todennäköinen kirjoittamisajankohta on 57-58. Ja syy Paavalin kirjoittamiselle on se, että Paavali on lähdössä Espanjaan, niin kuin hän sanoo roomalaiskirja 15:23-28. Ja jotta hän sinne Espanjaan voi mennä, hän tarvitsee tämän Rooman seurakunnan, joka on kotiseurakunta, tuen. Ja valitettavasti tuo seurakunta on jakaantunut ainakin kahteen pääryhmään, juutalaisiin Jeesuksen seuraajiin sekä sellaisiin, jotka eivät ole juutalaisia, eli olivat niin sanottuja pakanoita, kreikkalais-roomalaisia. Ja siitä seurasi sitten se, että nämä juutalaiset ovat olleet karkotettuja. Claudius ensimmäinen karkotti juutalaiset ehkä noin 5 vuoden ajaksi. Se ei ollut ihan tarkkaa miten kauaksi, mutta heitä alkoi palata sitten. Ne oli justiinsa ruvennut palaamaan, kun Paavali tuon kirjoittaa. Ja sillä aikaa nämä kreikkalais-roomalaiset, eli pakanat, niin he olivat sitten enemmän tai vähemmän lähteneet sinne pakana maailman vietäväksi. Eli pakanuuteenhan kuului se, että juutalaisuudesta poiketen, kun juutalaisuus oli maailman uskonnoista siitä harvinainen, että se perustui kirjalliseen lähteeseen, siis vanha testamentti ja sitten tietysti rabbinistiset talmudit ja muut, ne muodostivat kirjallisen lähtökohdan, eli Jumalan tahto oli sanottu kirjallisesti. Nyt sitten pakanamaailmassa ei mitään kirjallista ollut. Siellä nämä johtajat saattoi tulkita aivan vapaasti, mitä he teki. Ei, jos orakkeli sanoi, että tapaan, niin silloin tapettiin, eikä siinä mietitty, oliko se oikein tai väärin. Ja näin ollen, kun nämä juutalaiset sitten palaa tähän seurakuntaan, he ovat Jeesuksen seuraajat, jotka ovat juutalaisia, ja heillä on se käsitys, että Jeesus oli juutalainen, ja he edellyttävät, että Jeesuksen seuraajat ovat myöskin uskonnoltaan juutalaisia. Ja tähän liittyi siis ympärileikkaus, siihen liittyi nämä kosher, muut, kaikki nämä 613 käskyä. No nämä pakanat, tai siis kreikkalais-roomalaiset, Jeesuksen seuraajat, eivät halunneet kuullakaan semmoisista asioista. Heille oli täysin järjetöntä, että heidän olisi pitänyt ruveta juutalaisiksi. Ja nyt he eivät pääse yhteyteen keskenään, eli seurakunnassa ei ole leivän murtamisen yhteyttä. Tuo leivän murtaminen on Raamatun käyttämä sana, ehtoollinen on sitten myöhempää kehitystä. Ja jos eivät heillä ole yhteyttä, niin eivät he voi tukea Paavalia, ei taloudellisesti eikä millään muullakaan tavalla. Ja nyt Paavali joutuu kirjoittamaan heille kirjeen vähän niin kuin sanotaan kieli keskellä kämmentä. Eli hänen pitää kirjoittaa sellaisen, että ne tajuaisi, että nyt on löydettävä se yhteys, mutta ne ei saa suuttua Paavaliin, koska sitten kenen leipää syöt sen laulu ja laulat, niin jos ei sieltä tuu tukea, niin Paavali jää yksi ja matka jää tekemättä. Ja kun Paavali sitten lähestyy tätä ongelmavyyhtiä, hän huomaa sen, että näille ei-juutalaisille tämmöinen Messias-käsite on täysin vieras. Tämä kreikkalais-roomalaisessahan maailmassa uskottiin siihen, että henki puhui vapaasti ja sitä vaan toteutettiin. Uhrit oli Jumalan lepyttämiseksi ja Jumalaa lepytettiin ja Jumala saattoi tulla ihmiseksi. Ja nämä Nero, joka on tuolloin 54 tämä myrkytettiin Claudius ja sen jälkeen tuli Nero ja ilmeisesti hän oli nerokas myrkyttäjä. Mitä muuta nerokasta hänessä ilmeisesti ei ollut.
Ja te voitte kuvitella nyt, että Paavalilla täytyy olla melkoista ironiaa, kun hän sanoo, että tuossa roomalaiskirjassa esivalta ei turhaa miekkaa kanna. Ja siellä on siis Nero, joka on yksi kauheimmista hallitsijoista, joka juutalaisia on vainonnut ja ilmeisesti lasketaan, että tai perimätiedon mukaan 64 sekä Pietari että Paavali pääsi hengestään Neron vainoissa. Jotenka tässä täytyy olla joko ivaa tai sitten niin, että niitä tekstejä on muutettu. Roomalaiskirje, vanhin roomalaiskirjeen kopio meiltä on 206 jälkeen Kristuksen, eli voitte kuvitella, miten pitkästä ajasta on kysymys. Siis noin 150 vuotta sen jälkeen, kun roomalaiskirje mahdollisesti kirjoitettiin. Se on selvää, että silloin kun Paavali on jotain kirjoittanut, niin hän on käyttänyt kirjuria. Ja toisekseen sen aikaiselle tekstille, jos papyrukselle kirjoitettiin tai pergamentillekaan, mutta pergamenttiin tuskin olisi varaa, niin joka tapauksessa niin sitä kirjoitettiin niin pienillä kirjaimilla, että niitä ei voi hyvin tarkkasilmäinen pysty edes näkemään, eikä pystynyt tekemään niitä kirjaimia muuta kuin tämmöiset kirjurit. Ja pääasiassa niitä kirjaimia tehtiin, kun laskettiin karjaa, viljaa, jotakin tämmöistä. Semmoista, että kirjoitettaisiin jotain kirjeitä, niin se oli todella harvinaista. Ja nyt vaikkapa kenraali antoi käskyn rintamalle tai keisari joukoille, niin se hutera papyrus mukana, niin te voitte kuvitella, että varmasti siihen tuli reikiä ja se tuhoutui. Ja sen takia, ja jos vihollinen tuli, niin se piti syödä tietysti. Eihän se vihollinen saanut saada sitä. Jotenka käytännössä se viestin viejä, se sai omaa kätisen merkinnän siltä, joka sen viestin antoi, että se on luotettava ja se sanoi sen suullisesti. Ja jos te luette roomalaiskirjettä, niin kaikki viittaa siihen, että se viesti on alun perin ollut suullinen, koska kuka kirjoittaa lausetta, jossa on 14 virkettä. Ja lisäksi tämä teksti on niin monimutkaista ja niin kerroksellista, että se herättää kysymyksen, että miksi joku kirjoittaisi kirjallisesti alun perin niin. Se tärkein asia oli, että se viestinviejä vei sen perussanoman sellaisenaan. Hän ei saanut sitä muuttaa, mutta hän muutti tietysti yksittäisiä sanoja ja jotain tällaista. Nyt kun me ajattelemme sitten, että Paavalilla oli idea vaikuttaa tuo Rooma ja saada siihen aikaan jonkinlaista yhteyttä näiden ihmisten välille. Roomalaiskirjeen 1-3 luvuissa Paavali tuo esille sen ongelman, joka sitten juutalaisuudella ja pakanoilla oli taas oma ongelmansa, mutta juutalaisuudessa oli se ongelma, että siellä vanhassa testamentissa esitetään meille sellainen tilanne, että ihminen Adam ei tarkoita siis ihmistä, vaan naista ja miestä yhteen kietoutuneena. Se on Adam. Se on sen sanan varsinainen johto ja juutalaiset sen tietää. Ja siis toisin sanoen, niin alun perin ihminen, mies ja nainen oli yhteen kietoutuneita ja heillä ei ollut tarvetta saada lapsia. He saivat tehtäväkseen hallita sitä paratiisia, eikö niin? No nyt sitten heillä ei ollut tietoa mistään väärästä, niin he tekivät oikein, eikö niin? He toteuttivat Jumalan oikeudenmukaisuutta, koska he eivät tienneet mistään väärästä. Nyt sitten Jumala tekee testin ja sanoo tämän niin sanotun käärmeen välityksellä, niin sen, että jos ne söisivät jostakin tietystä puusta, se ei ole kyllä mikään omena, se on joku, sitä ei sanota mikä hedelmä se on, mutta sillä ei ole väliä. Niin he kuolemalla kuolevat saman tien ja että he tulevat tietämään, mikä on oikein ja väärin. Ja nyt te ymmärrätte, että tavallaan siinä syntyy ristiriita. Miten kun he söivät, he eivät koskettaneet, vaan söivätkin. Ja he eivät kuolleet, vaan jatkovat elämäänsä. Niin valehteliko Jumala? No se selviää, Paavali vastaa tuohon kysymykseen, koska nyt on kysymys erilaisista kuolemasta. Ja siis Paavalille kuolema on erossa olemista Jumalan yhteydestä. Olemasta pois siitä Jumalan oikeudesta, siitä rauhasta, joka tulee siitä,
että meillä on niin kuin tasapaino. Me olemme elämme Jumalan kanssa samassa yhteydessä. Nyt se siis katkee sillä tavalla, että ihminen tietää, mikä on oikein ja väärin, niin silloin ihminen tekee myöskin väärin. Ja nyt sitten sen vanhan testamentin mukaan tämä ristiriita jatkuu, kun on vanhan testamentin, eikä siihen löydy mitään ratkaisua. Ihmiset tekee, siinä näytetään nämä kuninkaat, tavallaan suuret sankarit, Moosekset, Daavidit, kaikki ne tekee enemmän tai vähemmän väärin, jos te luette Raamatusta. Eli sieltä viedään mahdollisuus ihailla ihmistä, koska ainut, jota pitäisi ihailla, on Jumala. Mutta Jumala ei ratkaise tätä vanhan testamentin aikana tätä jännitettä, eli toisin sanoen ei tule sitä sovintoa ihmisen kanssa. Ja nyt Paavalin mukaan Jumala rakentaa sen uudella tavalla, kun sen piti tehdä Israelin kansan, laki piti olla kirjoitettuna eräänä päivänä heidän sydämiinsä, juutalaisella kansa, juutalainen usko, että heillä on vapaa tahto ja että he tavallaan sitten oikein valaistuneena noudattaisivat sitten Jumalan tahtoa, jolloin Jumalan kanssa liitto palaisi, kun ihminen rupesi noudattamaan tekojen kautta ja sydämen ajatusten kautta. Siis pelkät teot juutalaisilla ei ollut mielessä, vaan myöskin sydämen asenne. Mutta juutalaiset totesivat, että ei heidän elinaikanaan niin tapahtunut, ja juutalaisille fariseus, niin kuin Paavali oli, alkoi kehittyä tämmöinen ajatus, että on kuoleman jälkeistä elämää. Ja siihen tuli se ajatus, että